Se menee näin. Tosta se lähtee. Klappi on otettu. Joo. Terve kaikki. Tervetuloa tähän seuraamaan minun ja Heikin käymää keskustelua. Me jutellaan vähän puukkaamisesta. Mä oon Perkkiön Paulus ja mulla on mukana tässä Kärkölä Heikki. Jes, ja me molemmat työskennellään Seidat Oy:llä. Ja sä oot jonkin verran soittanut työurassa. Pitää paikkansa. Semmoisen parisen vuotta olin tuossa kuluttajapuolella aika pitkälti buukkaamisen kanssa tekemisissä ennen kuin sitten tänne Seidatille tuli. Ja siellä oikeastaan viimeinen vuosi siellä edellisessä paikassa, niin myös koulutin tosi paljon buukkaamista uudelle myyntiporukalle ja uusille buukkaajille. Kyllä. Että jonkinnäköinen näkemys on siitä, että mitä kannattaa puhelimessa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Eli sä oot aloittanut kuluttajapuolelta, mutta nyt teet enemmän niin kuin yrityksille soittelet. Niin miten se sun mielestä poikkeaa? Onko siinä jotain eroa? No ihan ensimmäisenä tulee mieleen se, että yrittäjillä tai myyntijohtajilla, kelle mä paljon soitan, niin niillä on kiire. Eli pitää mennä nopeasti asiaan. Kuluttajapuolella taas sitten oli enemmän varaa tämmöiselle small talkille. Toinen on sitten se, että tässä yrityspuolella niin vastausprosentti on todella paljon pienempi. Eli jos mä soitan 100 puhelua, niin mulle ei edes puolet vastaa. Kuluttajapuolella oikeastaan puolet vastasi, vähän ylittäkin. Kyllä. Se varmasti johtuu hyvin pitkälle oman kokemuksen perusteella siitä, että ne ihmiset, joita yrityspuolella tavoitellaan monesti, ne on johtajia, Kyllä. ne on päättäjiä, niitä tavoittelee monet ja sitä kautta niin kuin, ei vaan niin kuin pysty kaikkiin puheluihin vastaamaan, mihin ehkä haluaisi. Kyllä. Mutta ongelma on ratkaistu sillä, että soittaa monta kertaa samaan numeroon. Kyllä. Miten mitä ennen puhelua tapahtuu? Jos ajatellaan, niin minkälaista tietysti niin kuin pitää eka päättää, kelle soitetaan? Joo. Et niinku, jos miettii kuluttajapuolella monesti meillä on helppo ostetaan listat jostain valmiina. Mutta sitten taas yrityspuolella meillähän on joku tuote, mitä me halutaan myyä ja markkinoida, niin meidän täytyy miettiä, että kuka se meidän asiakas on. Ja semmoinen hieno sana kuin prospektointi, niin meidän tarvitsee kaivaa jostain ne asiakkaat, ketä lähdetään tavoittelemaan. Ja se on se ensimmäinen asia, mitä tehdään. Kyllä. No mitä sitten, kun on prospektoitu, niin minkälaisia asioita sä oot itse kokenut, että mitkä edesauttaa sitä, että sä sille prospektille, potentiaaliselle asiakkaalle, niin saisit sen kaupan tai puukin tehtyä? No, mitä mä itse teen ennen sitä puhelua, Joo. on prospektoitu ensin selvitetty, että mihin saatu se numero ja kontakti, kelle lähdetään soittamaan, niin mä vaan sähköpostin. Okei. Okay. Ja mä kirjoittelen siihen sähköpostiin muutaman jutun meidän tuotteesta, otsikoin sen ehkä vähän sillä, että se on pakko avata se maili, kun se näkee sen otsikon, vähän tällaista pientä ongenkoukkua sinne. Ja sit mä vaan sinne sähköpostiin niin linkin Seidat-esitykseen, Okay. josta tämä asiakas voi nopeasti muutaman slaidin selata, että mistä oikein tässä meidän tuotteessa on kysymys. Ja sitten mä ehdotan myös siinä mailissa suoraan tapaamista, ja siinä on linkki tapaamiskalenteriin. Joskus harvoin joku sieltä tapaamisen nappaa suoraan sähköpostista. Eli sun mielestä niin kuin sun kokemus on osoittanut sen, että puukatessa ei pelkästään se puukkitapahtuma itsessään ole se tärkein juttu, vaan myös tuolla niin kuin ennalta valmistautumisella ja vähän pohjatyöllä, pehmittämisellä, niin sillä on jonkinlainen vaikutus. On sillä merkitystä, varsinkin se, että miten päästään siihen puheluun sitten itsessään. Kun se puhelu alkaa, saadaan se asiakas kiinni, niin siinä mä koen sen tärkeäksi. Mun on hirveän helppo lähteä keskustelemaan sanomalla, että hei, ootko saanut multa sähköpostin? Kyllä. Ootko lukenut sitä? Kyllä. Muistatko ollenkaan nähneestä tämmöistä mailia? Kyllä. Tosi helppo lähteä siihen keskustelemaan. Kyllä. Tuohon pakko itse sanoa, että meillä esimerkiksi Seidatilla kyllähän me nähdään, me träkätään mailit. Ja niin kuin periaatteessa sen näkee aina, että onko ihminen avannut sen, onko se lukenut sen, mutta tosiasiassa se luotettavuus on kohtuullisen heikko. Kyllä. Johtuen siitä teknologiasta, miten se voidaan tehdä. Kyllä. Ja sen takia tavallaan niin kuin me soitetaan kyllä kaikille. Kyllä. Riippumatta siitä, että mitä se näyttää, että onko se avannut vai ei. Elikkä nyt kun asiakkaalle on mennyt vähän materiaalia,
ja sä sitten soitat. Joo. Niin miten sä rakennat sen puukkipuhelun? No mä rakennan sen sillä tavalla, että ihan ensi alkuun mä esittelen itteni Joo, ja kerron mistä mä soitan tietenkin. kyllä. Ja sen jälkeen mä mainitsen tästä aikaisemmasta sähköpostiviestistä. Ja sen jälkeen mä ihan lyhyesti kerron, mistä tässä meidän tuotteessa on kyse ja ehdotan tapaamisaikaa. Eli hyvin nopeasti sen puhelun alun jälkeen mä pyrin viemään sen keskustelun siihen, että mä ehdotan tapaamisaikaa. Kyllä. Ja tavallaan se, minkä ehkä itse huomannut tuossa, että kun mullekin monenlaisia ihmisiä soittaa, kun itse on toimitusjohtajana ja joku kuvittelee, että mä päätän jostain, niin sieltä tulee niitä soittajia, niin aika monta kertaa se lähtee semmoinen niin kuin konekivääri tuli alkuun, että mä en edes tiedä, että kuka soittaa, niin ehkä yhtenä vinkkinä mä itse sanoisin niin kuin kaikille, jotka puukkaamistyötä tekee, että siinä alussa kannattaa oikeasti ottaa ihan rauhassa. Että kun ihminen vastaa puhelimeen, niin mieluummin vaikka ottaa yhden hengähdyksen vielä siinä ja sitten vasta kertoo, että Perkki on Paulus Seidatilta morjesta. Kyllä. Ja tavallaan vaikka niin aina välin nielasee, ei nyt joka sanan väliin, mutta tavallaan, että ottaa sen oikeasti vähän niin kuin normaalia ja rauhallisemmin. Kyllä. Jotta se toinen osapuoli ehtii kuulla, että kuka sä olet. Kyllä. Se on erittäin tärkeää. Ja se rauhoittaa sitä puhelun alkua myös hirveän paljon. Kyllä. Et monesti siinä käy asiakkaan puolesta semmoinen, että kun se tajuaa, että nyt sieltä tulee kauhealla konekivääritulituksella selkeästi joku kaveri myymässä, niin sillä asiakkaallekin tulee vähän semmoinen hätä ja kiire ja se alkaa niinku... Äkkiä eroon tästä. Niin. Heti tulee fiilis, että äkkiä karkuun. Mutta kun Kyllä. sieltä joku erittäin rauhallisesti soittaa, että Heikki Kärkölä Seidatilta, moikka. Sitten mä oon hiljaa aina sen jälkeen. Kyllä. Mä ootan niin kauan, että se asiakas vastaa mulle jotakin. Rauhoitan sen tilanteeseen heti puhelun alussa. Kyllä. No miten sitten, kun sä oot esitellyt itsesi ja tavallaan ihan lyhyesti sen aiheen, minkä takia sä soitat, miten sä sen jälkeen tyypillisesti etenet? Että sulla tavoite on kuitenkin sopia jotain niin kuin jatkotoimenpiteitä. Joo. Mä kerron lyhyesti toki, että mikä meidän tuote on, mikä se niin kuin funktio siinä on, että mitä hyötyjä sillä saa aikaan ja miksi mä soitan just hänelle. Ja sen jälkeen mä ehdotan, että lyhyttä etätapaamista esimerkiksi. Eli mä en lähde selvittämään mitään niin kuin valtavaa ongelmaa sieltä, että mikä me nyt ratkaistaisiin, vaan ihan lyhyesti kerron, mistä on kyse ja sen jälkeen ehdotan tapaamista. Ja ehdotan nimenomaan 2 eri aikavaihtoehtoa. Ja kysyn, että kumpi sulla on parempi? Kyllä. No mun mielestä toi on älyttömän hyvä ja tärkeä nimenomaan toi, että mennään aika suoraan siihen asiaan. Suoraan siihen, että mä haluan tavata. Mulla itsellä on tavallaan, mä oon kouluttanut jonkin verran mä omaa porukkaa soittamaan, niin semmoista 2 tähtihetkeä muistan. Että mä oon soittanut asiakkaalle, meillä on ollut käyty keskustelua siitä, että kuinka pitkiä ne puhelut pitää olla. Joo. Ja mä oon sanonut, että 15 sekuntia riittää. Ja tavallaan on saanut muutaman kerran vähän niin kuin räkäiset naurut siihen päälle, mutta on sitten soittanut. Ja ihan ilkeyksissään tehnyt sen vielä niin, että mä oon vaan kertonut, että Perkki on Paulus Seidatilta, terve. Sopisiko huomenna tapaaminen kello 13? Kyllä sopii ja kalenteriin kiitos. Just Ja näin. tavallaan niin lyhyeksi kuin vaan voi vetää. Ja tietysti tuossahan niin kuin korostuu se, että ei tuossa tilanteessa enää useinkaan kannata jäädä niin kuin vatuloimaan sen kanssa, että haluanko mä tavata ton vai en. Se päätös, että tavataanko ihminen, tehdään ennen soittoa Just näin. tyypillisesti. Kyllä, se tehdään siellä prospektointivaiheessa. Niin. Toki strategiahan voi olla erilainenkin. Voihan se olla niin, että se on niin kuin joku tämmöinen kartoitussoitto. Silloin se ei ole puukkaamista. Kyllä. Ja itsellä on myös näitä kartoituspuheluita omassa arjessa, että koittaa selvittää sitä asiakkaalta, että kannattaako häntä tavata. Kyllä. Ja välillä myös niin kun näitä tällaisten puheluiden ero hämärtyy, että ei ihan tiedä, että tietää, että tätä firmaa haluaa tavata, mutta ei tiedä, että onko tämä nyt se oikea kaveri. Niin sitten pitää pikkusen onkia sieltä niitä juttuja, mutta silti pitää pyrkiä nopeasti siihen ajankohtamiseen. Kyllä. Joo, ja se oleellinenhan on tietysti se, että onko tämä asia millään tavalla ajankohtainen. Riippuu tuotteesta.
Seidattia on helppo myydä, kun se on periaatteessa niin kuin aina ajankohtainen, Kyllä. jos ei käytä niin kuin sopivaa ratkaisua. Mutta on sitten sellaisia tuotteita, palveluita, jotka on niin kuin johonkin tiettyyn aikaan sidonnaisia, tietyn tarpeen realisoitumiseen. Ja silloin pitää olla niin kuin se oikea aika ja oikea henkilö. Kyllä. No miten sitten, sä oot ehdottanut tyypillisesti sitä, että okei, että tavataanko maanantaina vai tiistaina, niin mitä sen jälkeen tyypillisesti tapahtuu? No, mä haluan vielä tähän tarkentaa, kun mä ehdotan sitä aikaa, niin mä ehdotan nimenomaan eksaktia aikaa. Eli mä en ehdota, että maanantaina tai tiistaina, Kyllä. vaan mä ehdotan, että maanantaina kello 10 vai tiistaina kello 15 iltapäivällä. Kumpi on sulle parempi aika? Eli 2 eksaktia aikaa, ja sitten mun mielestä on hirveän tärkeää kysyä, että kumpi on sulle parempi aika. Silloin se asiakas alkaa miettiä, että no, kumpi hänellä on parempi. Kyllä. Ja silloin yleensä se menee joku kalenteriin ja katsoo, että mikä on sille sopiva aika. Jos ei kumpikaan sitä passaa, niin hän etsii sieltä sopivamman ajankohdan. Kyllä. Sovitaan tapaaminen. Toinen vaihtoehto, mitä voi käydä siinä puhelussa, on se, että asiakas ei ole valmis tapaamiseen. Sanoo, että hei, että soita ensi viikolla, jutellaan silloin tarkemmin. Että se Hyväksyksä sen aina, että kun toinen heittää ikään kuin vastaväitteen, tai miksi sitä nyt haluakaan sanoa, koittaa väistää, että palataan joskus toista. Riippuu hirveän paljon tilanteesta. Että jos sä oot aloitteleva buukkari, niin mä sanon, että älä hyväksy sitä vastaväitettä, vaan koita jatkaa sitä jotenkin. Koita selvittää sieltä se perimmäinen syy, miksi sä haluat tavata. Et se, minkä takia itse riippuen tilanteesta välillä hyväksyy sen, niin mä koen, että osaa jo haistaa sieltä, että milloin on se oikeasti, milloin on pelkkä tekosyy ja milloin on oikeasti aito syy, että pitää keskustella huomenna kello 9 aamulla muutama minuutti enemmän aiheesta mun kanssa. Et mä sovin, jos en mä saa tapaamista, niin mä sovin vähintään seuraavan soittoajan. Eli mä sovin kalenterin, että mä soitan sulle huomenna aamulla 9 ja jutellaan silloin tarkemmin tästä. Kyllä. No miten sitten tietyllä tavalla sen jälkeen, kun toivottavasti se ihminen siellä toisessa päässä kertoo, että okei, että sovitaan. Huomenna kello 14 sopii palaveri. Ja sitten tietysti se varmaan pitäisi lyödä kalenteri. Miten sä toimit siinä? Joo. Mitkä on semmoisia hyviä keinoja siinä? No kun mä saan sen tapaamisen sovittua, niin tärkeää tähän puhelun loppuun vielä, niin mä kertaan ne sovitut asiat. Ja sanon asiakkaalle, että mä tapaan sulle kalenterikutsun tulemaan. Paulusmerkki on kalenterista, mä buukkaan Paulukselle tapaamisia. Tai meidän Jodin kalenterista. Mä sanon, että kenen kalenterista tulee se kalenterikutsu. Kyllä. Sitten mä sanon, että mä vaan siihen linkin tämmöiseen videokeskusteluun, niin pääset sinne etätapaamiseen mukaan. Tai jos me sovitaan paikan päälle tapaaminen, niin varmistetaan vielä, että osoite on oikein. Eli ennen kuin se puhelu päättyy, niin ruvetaan jo rakentamaan sitä kalenterikutsua. Ja sitten mä myös mainittelen, että mä paan sulle tämän puhelun jälkeen tekstiviestin, missä on lyhyt linkki Seidat-esitykseen, josta sä voit kännykällä ihan muutaman slaidin vilkasta, että mistä tässä nyt oikein on kyse. Ja mä paan myös siihen kalenterikutsuun linkin tämmöiseen laajempaan esitykseen, mistä voi sitten kun pääset tietokoneen ääreen, niin käydä vielä vähän tarkemmin tutustumassa, että mistä tässä meidän tuotteessa on kyse. Sen jälkeen mä vasta lopetan sen puhelun. Sitten mä rakennan sen kalenterikutsun valmiiksi, lisään sinne agendan ja nämä linkit ja lähetän sen asiakkaalle sähköpostiin ja lähetän myös sitten sen tekstiviestin. Kyllä. Mun mielestä on älyttömän tärkeää, että se niin kuin, viedään se puhelu loppuun oikealla tavalla. Sillä tavalla, että sille ihmiselle jää niin kuin, mahdollisimman hyvä fiilis siitä. Kyllä. Että oikeasti, ja se vielä kertaalleen muistaa, että minkä takia tämä tapaaminen on tärkeä. Ja tavallaan sitä kautta se tapaaminen sitten loppujen lopuksi toteutuu. Koska sehän on yksi iso haaste tavallaan kaikenlaisessa myyntityössä, että kun kalenteriin sovitaan jotain aikoja, niin ne siirtyy, tulee jotain muka tärkeämpää. Kyllä. Mun mielestä pakko nostaa esiin tässä niin kuin joku ulkomaalainen kaveri soitteli mulle jossain vaiheessa ja se hoiti sen niin kuin puukkaamisen aika taidokkaasti ja mä olin jo vähän niin kuin silleen niin kuin myöntynyt. Että no okei, tuu. Ja. Mutta se teki vielä niin kuin tosi jännän tempun, että se sitten niin kuin ennen kuin se lopetti sen puhelun, meillä oli jo vähän niin kuin päivä sovittuna, aika sovittuna, se vielä varmisti, että hei, onhan tämä homma sulle oikeasti tärkeä.
että tuuthan sä oikeasti ostaa, jos me löydetään sulle sitten ratkaisu. Kyllä. Ja sitten kun mä aloin siinä olemaan sitä mieltä, että kun se kertoi siinä, että tuli niin kuin vähän lisää tietoa sen koko keskustelun aikana ja totesi, että mä oon kyllä aika varma, että mä en osta. Kyllä. Niin se muuten peruttiin vielä sen puheluaikana. Eli eka kaveri myi itsensä, puukkasi tapaamisen ja perusen. Kyllä. Mutta Ja- mun mielestä mä koin sen hyvänä juttuna. Kyllä. Mun mielestä toi on erittäin tärkeää myös siinä buukkipuhelussa. Jos sulla oikeasti tulee selvästi sieltä ilmi, kun sä keskustelet sen asiakkaan kanssa, että hän ei esimerkiksi päätä lainkaan tästä aiheesta, että hän on aivan väärä ihminen, tai että heidän niin kuin, liiketoimintaan tämä teidän tuote vaan ei sovi, että prospektointivaiheessa on mennyt ihan mettää, että nyt ollaan ihan väärän kaverin kanssa keskustelussa, niin silloin pitää buukarilla olla tilannetajua jättää se tapaaminen sopimatta, koska ei ne myyjät tykkää siitä, että siellä on turhia tapaamisia kalenterissa. Kyllä. Soittaminen on tärkeää. Se on, ja se on mukavaa. Kyllä. Kiitoksia Heikki, meillä oli oikein hyvä keskustelu tässä. Kiitos. Ja kiitoksia teille, seurasitte tähän asti. Me palaamme asiaan ja kannattaa seurata meidän YouTube-kanavaa, kannattaa seurata meidän Facebookin tekemisiä, linkkaritekemisiä. Sieltä saa aina välillä vinkkejä myyntiin. Me kutsutaan tätä itse asiassa sales designiksi, kokonaisuutta, josta me kerrotaan. Ja sitä kautta tuutte saamaan meiltä aina vinkkejä. Jotakin mekin ollaan opittu. Kyllä, vaikka ei he välttämättä ihan siltä näytetä. Ei muuta kuin morjesta. Moikka!